Tulevaisuuskartan ja metaforien rakentaminen on apukeino, kun kuvataan keskenään vaihtoehtoisia, erilaisen toteutumistodennäköisyyden omaavia ja erilaista toivottavuuden tilaa ilmaisevia tulevaisuuksia, jotka rakentuvat eri tavalla ja eri logiikalla kuin nykytodellisuus. On helpompaa ymmärtää toteutumattoman tulevaisuuden järki eli rationaliteetti metaforan, siis vertauskuvan avulla, kuin tulevaisuusteeseiksi pilkotun asteikkodatan, diagrammien tai erilaisia intressejä pursuvien mielipiteiden kirjon kautta. Käytämme parametrisessa metaforaa avaamaan ajattelua kohti sellaista analogiaa, jossa rakennetta olennaisempaa on toimintaa ohjaava ja organisoiva idea, joka läpäisevästi vaikuttaa kehkeytyvään ilmiön ja toimintaan siinä. Metaforan tärkein elementti on analogia sananmukaisesti ymmärrettynä. Kreikan kielen sana analogos tarkoittaa järjenmukaista, vastaavuutta ja samankaltaisuutta. Parhaimmillaan analogia auttaa löytämään aineksia murrosprinsiipin eli sen perusajatuksen löytämiseen, mistä uudistuvan toiminnan logiikka syntyy. Parametrissa lähdettiin alun alkaen kuvaamaan sellaista muutosta, jossa näkyy epäjatkuvuus, se, että toiminnassa tapahtuu niin kuin ideatason muutoksia, ohjaavan idean tason muutoksia. Tulevaisuuskartta perustuu parametrin 48 tulevaisuusteesiin, jotka asiantuntijapaneeli, siinä oli muuten kaksi paneeliosaa, sisä- ja ulkopaneeli, nimet johtuvat siitä, minkälainen on suhde institutionaaliseen oppimiseen, eli kouluun, peruskouluun ja lukioon, ennen muuta tässä tapauksessa. Näiden paneelien kannanottoja ja argumentoinnin jäljiltä ne teesit olivat kolmessa tilassa. Kuvassa näkyvät punaiset teesit ovat kiistanalaisia. Niiden suhteen asiantuntijakannat ovat polarisoituneet vastakkaisiksi. Keltaiset tulevaisuusväitteet ovat dialogisessa vaiheessa, jossa niiden puolesta ja vastaan esitetään erilaisia toisiaan täydentäviä näkökulmia. Vihreät teesit kuvaavat väitteitä, joista vallitsee suuri konsensus, vaikkeivat teesien sisällöt olekaan vielä toteutuneet. Tulevaisuuden oppimisen tilat ja piirteet ovat suhteessa keskenään, niitä kuvataan yhdysviivoilla. Aineistosta on noussut ja nostettu viisi paradigma- tai haastevuorta, siis isoa murrosprosessia, murrosprosessinippua, joille aikamatkan aikana pitäisi kiivetä. Ensimmäisessä haastenipussa on kyse siitä, miten kykenemme henkilökohtaistamaan ja vapauttamaan oppimista ilman, että samalla menetämme voimavarat, joita olemme ansainneet yhtenäisellä korkeatasoisella ja tasa-arvoisella opetuksella. Tästä metamuutoksesta johtuu toinen, jossa on kyse opettajaprofession mullistuksesta, opetuspainotteisesta lähestymistavasta kohti oppimisen aikaansaamista, ohjausta, oppimisympäristöjen managerointia ja oppimisen arviointia. Toinen haaste avaavat kolmannelle, jossa koko oppimisprosessi resurssoidaan uudestaan oppimisen exo, eli ulkosysteemiksi, joka kokoaa monet tällä hetkellä käyttämättömät tai vähän käytetyt voimavarat koulun sisäisiin ja ulkoisiin oppimisympäristöihin. Yleissivistävän, mutta myös ammatillisen koulun kannalta olennainen on myös muutos, joka on tapahtumassa itse yleissivistyksen sisällöissä. Aiempaa dynaamisemmin se ymmärretään perus- ja käyttötaidoiksi sekä osaamisiksi, usein puhutaan kompetensseista, jotka mahdollistavat kehittyneet ja tulevaisuuden kestävät oppimisen tavat ja muodot. Viides oppimismurros on ensimmäisen kysymyksen tapaan sekä ratkaistu että ratkaisematon. Työ- ja kansalaiselämä viestii selkeästi, että oppiminen ymmärretään lisääntyvästi myös kollektiivien, yhteisöjen ja kulttuurien ominaisuudeksi. Silti koulun on ollut, tai siitä huolimatta koulun on ollut aika hankala ja mahdotonta institutionalisoida kollektiivista oppimista, vaikka sen piirteet hyvin tunnetaan.